Nyt tuleekin pitkä video. Mä oon lähdössä nimittäin Sonka järvelle Sannan luokse. Siellä on Jeff Sandersin karjakurssi ja Sanna sai mut ylipuhuttua osallistua sinne hevosella. Sanna siis lainaa mulle dansseria. Se kurssi on alkanut jo tänään aamulla. Siellä on ollut 9 mun mielestä jo ekoja tunteja. Tosiaan mä oon perjantaina nyt vielä töissä, niin oon siellä perillä tänään perjantai-iltana. Ja kun mä katson tosta auton tavaramäärää, mikä tuolla on, mut löytyy tosta länkkärissä, tuolla koulussa tulee, koko takapoksi on täynnä kamaa. Ei todellakaan uskois, että oon ilman hevosta lähdössä, mut tosiaan oon. Kokeilen tota länkkärissä, tulee dancerille ja sitten Sanna ehkä kiinnostaa tosta mun vintekistä. Tosin mä luulen, että se on vähän liian pieni dancerille, mutta katsotaan miten se mallaa. Todennäköisesti tuon senkin sitten kotiin. Mut nyt on edessä semmonen 5 tuntia ajoa plus siihen pienet tauot päälle. Sitten mä saavun illalla 6 jälkeen sinne Sonkajärvelle. Tervetuloa seuraamaan! Saavuttu tänne Sonkajärvelle. Tuossa ajankin suoraan tonne majoitustiloihin, missä oli pari tuntia teoriaa. Siitä mä en ottanut nyt mitään kuvia tai videota tai mitään. Kirjoitin kyllä vaan muistiinpanoja. Tuli sen verran hetkistä, niin en ehtinyt ottaa siinä kuvia. Sitten sain kuulla, että huomenna ratsastan kakkosryhmässä, eli vähän myöhemmässä. Et kumpikin ryhmä ratsastaa, siis minä ratsastan huomenna 2 kertaa päivässä ja 1,5 tuntia per setti. Eiks niin sano? Joo. 1,5 tuntia per setti, että mun tunti alkaa niinku 10.30, mutta tietenkin katon sen ekan tunnin ja otan siitä kuvia ja videoita. Sanna menee siinä ekalla tunnilla siellä Kiran kanssa ja minä menen tanssirin kanssa sitten sillä toisella. Jeff kertoi äsken tuossa teoriassa kaikenlaista hevosen biomekaniikasta. Mun täytyy sanoa, että en ole aiheeseen tutustunut. Joo, on siis kuullut sanana ja tiedän, että sitä on, siitä paljon puhutaan eri piireissä ja harrastetaan Suomessakin nykyään tässä paljon. Mutta tätä olisi pitänyt tehdä pohjatyö paremmin, ne olisi ollut paremmin kärryillä. Mutta isoin ero siinä oli ehkä, että hevonen ei voi koota, ottaa takapäätä alle käyttöön ja koota itseensä, jos sillä on pää alhaalla samaan aikaan. Että siinä on ehkä isoin ero tuohon dressogen ylpytykseen, kun siinä halutaan aina eteen ja alas. Tuossa ehkä säkä ylös ja pää ylös ja pää. Mutta huomenna varmaan sitten, kun ratsastaa, niin tulee se sitten paremmin tutuksi. Missä niitä on tehty, mutta täytyy sanoa, että en kyllä tarkkaan muista, että mikä oli mikä, mutta siis tehtävä oli, että kunhan teet jotain laitteita tai täyvytysliikettä, niin se on hyvä ihan sama mitä teet. Ja sitten vähän seurailtiin toisiamme, niin kuin toinen on karjaa ja sitten iltapäivän tunnilla meitä sitten tulee karjaa tähän ja sitten niiden kanssa käydetään näitä väistöliikkeitä, mitä ollaan nyt. No, nyt ollaan menossa meidän toiselle tunnille tänään.
Eli nyt siellä on karja kentällä ja ratsasti siellä karjan selässä ja vähän niin kuin otti yhden, mitä ne hevosen kanssa sit seurasi ihan hetken aikaa ja sitten lopetti harjoituksen siihen. Siellä on toinen ryhmä vielä menossa ja tullaan dancerin kanssa vähän hengailemaan, niin mä näen, että mikä meininki. Tosiaan lauantain tunnit pulkassa, eli tässä jälkimmäisessä oli siellä karjaa siellä kentällä ja sitten tehtävänä oli valita sieltä yksi nauta ja ensin vähän niin kuin seurailla sitä. Sitten kun se vähän erosi siitä porukasta, niin sitten sen jälkeen niin kuin hallita sitä, kun se laittaa se kääntymään ja sitten, mitä mä sanoisin, jatkaa sen seuraamista ja kääntää se uudestaan. Niin kuin paineella sen naudan kääntelyä ja liikuttamista. Se oli ohjelmassa. Tänään on ohjelmassa sellaista, että yksi ratsastaja toimii yhden niin kuin naudan kanssa kerrallaan. Jotenkin niitä tuoreja viedään, en oikein tiedä miten. Mutta kun eilen naudat oli niin kuin laumassa, niin osa hevosista vähän arasteli niitä, niin nyt sitten tämä pitäisi olla niille vähän mukavampaa kuin ehkä se yksi nauta siinä pyörimässä. Jännä nähdä, mitä tästä päivästä tulee. Sunnuntain eka tunti on ohi siinä. Tosiaan ensin tehtiin samaa kuin eilen, eli tehtiin, hallittiin sitä lehmää, seurattiin sitä. Ja sitten oli myös semmoinen hauska paritehtävä, missä vähän aikaa parin kanssa työstettiin lehmää. Eli pystyttiin pienen hetken ajan hallitsemaan, että mihin se lehmä menee ja kääntämään se lehmä. Ja sitten taas seuraamaan sitä ja kääntämään se uudestaan sitä rataa. Että siinä kyllä huomasin, miten hyvä hevonen dancerkin on. Ja se tämmöistä idioottia vähän ennakoi. Mulle tosi sanottiin, että täällä on vaan se hevosen ennakoida, mä käännät sen itse. No, tuli vähän 50-50, että kumpi siinä sitten kääntyi ja päätti, että nyt käännytään. Ja sitten, kun en ihan tiedä, miten nuo lehmätkät toimii, niin yritin sieltä pullia joukossa sitten yhtä nautaa, tulikin kolme. Sitten kun olisi vaan odottanut paikallaan hiljaa, niin sieltä olisi se, sen yhden saanut. Että ei kannata mennä häseltään niiden kanssa, että homma kyllä toimii, kun on ihan rauhallinen. Yleensä toimii ihan hyvin.
tuossa oli aika hektistä nämä sunnuntain toiset tunnit. Siinä oli tehtävänä ensin piti lehmälauma erottaa ja toiset pois ja toiset jäädä kentälle. Siinä meni aikaa ja sitten tehtiin vielä hommia niiden kolmen kanssa, mitkä jäi siihen. Mut oli tosi mielenkiintoinen viikonloppu. Oli tosi hyvä, että oli niin kuin kokenut karjahevonen alla, et ei mennyt mihinkään sähläämiseen aikaa. Et mä luulen, että jos muulinkaan oltaisiin oltu, niin se olisi ollut vähän, ehkä sillä lailla, oli kuitenkin aika kallis, niin sillä lailla niin vähän turhaa tulla ihan niin kuin green, vihreän muulin kanssa. Että jos se lopputulos sunnuntaina on sit se, että uskalletaan käydä haistaa vaikka nauran pyllyä, että se voidaan tehdä niin kuin Sannan ohjauksessakin. Ja Sanna sanoikin, että talvella voi mennä tänne tulla muulinkaan treenaille, niin varmasti tullaankin. Et sitten jos siinä menee kaikki hyvin, niin sitten ensi kesänä voisin osallistua muulinkaan tuohon. Mutta en niinku kylmiltään, niin muulin kanssa viittisi tulla kuitenkaan tänne.